Hyvää huomenta ja tervetuloa tähän Eduskunnan kirjaston järjestämään verkkokoulutukseen, jonka teemana tänään on Eurlex ja Kuria verkkopalvelut. Mun nimi on Erika Bergström ja toimin johtavana tietoasiantuntijana Eduskunnan kirjastossa. Ihan aluksi muutama tämmöinen käytännön asia ennen kuin aloitetaan itse koulutus. Eli voit esittää kysymyksiä ja kommentteja koulutuksen aikana tällä YouTube-chat-kanavalla ja siihen tarvitaan Google-tili. Koulutusaineisto on saatavissa minulta tämän koulutuksen jälkeen, eli voit lähettää sähköpostia tuohon ruudulla näkyvään sähköpostiosoitteeseen, niin saat koulutusaineiston itsellesi. Koulutus on tallennetaan ja se on katsottavissa tällä kirjaston YouTube-kanavalla myös koulutuksen jälkeen. Mielellään saa lähettää palautetta koulutuksesta joko suoraan minulle tai sitten käyttämällä Eduskunnan kirjaston palautelomaketta, joka löytyy kirjaston aloitussivun alareunasta. Seuraava koulutusaihe on Euroopan ihmisoikeustuomioistuimen HUDOC-tietokanta ja koulutus pidetään 20.4. ja kouluttajana on kollegani tietoasiantuntija Sari Koski. Mutta mennään päivän aiheeseen. Mä oon tämän koulutuksen jaotellut sillä tapaa, että ensin puhun hieman EU-tiedon hausta yleisesti ja siirryn sitten esittelemään Eurlex-portaalia, sen sisältöjä ja hakuominaisuuksia. Eurlexin jälkeen siirryn Kuria-tietopankkiin eli EU-tuomioistuimen sivustolle. Ja lopuksi on hieman säädöstä ja oikeustapausten seurannasta. Tässä koulutuksessani keskityn erityisesti tuohon kakkos- ja kolmosotsikkoon, eli näihin tietopankkeihin. Ja tämän ensimmäisen osion käyn läpi hyvin nopeasti, ihan ajankäytöllisistä syistä. Koulutusaineistossa on enemmän asiaa kuin mitä nyt tänään ehdin käydä läpi. Eli sieltä koulutusaineistosta löydätte sitten niitä linkkejä sivustolle ja jonkun verran myös ihan tämmöisiä näiden palveluista otettuja kuvankaappauksia, joihin voitte sitten tutustua jälkikäteen halutessanne. Mutta yleisesti tiedon hausta. Mä yleensä aina kehotan ihmisiä käyttämään kirjallisuutta tämmöisessä oikeudellisessa tiedon haussa. Eli usein on helpompi jostain kirjasta tai artikkelista tutustua aiheeseen kuin mennä tällaiseen hyvinkin laajaan tietopankkiin etsimään virallisaineistoja. Ja meidän kirjasto on EU-tallekirjasto ja kokoelmissa on hyvin paljon virallisaineiston lisäksi tällaista hankittua EU-oikeudellista kirjallisuutta. Ja tämä aineisto on haettavissa meidän Selma-kokoelmatietokannasta. Eli kehotan ja suosittelen, että hyödynnätte näitä meidän kokoelmia myöskin tämmöisenä tukena EU-tiedon haussa. Meidän sivustolla on myöskin erilaisia valmiita tietopaketteja, joissa on koottu yhteen niin kuin aihekohtaisesti tietoa EU:sta esimerkiksi toi EU:n talouskriisipaketti tai Suomen liittyminen Euroopan unioniin, niin siellä on valmiiksi koottu ne keskeiset asiakirjat, sekä EU-asiakirjat että sitten miten Suomessa on aihetta käsitelty. Eli tämä on myös sellainen toinen hyvä lähtökohta tiedon haulle. Meidän kirjaston tietopalveluun voi olla yhteyksissä, jos tiedonhaussa tulee ongelmia tai haluatte tukea siihen, että miten ne aineistot löytyisivät. Ja tuossa ruudulla näette yhteystiedot, miten voi olla meihin yhteyksissä. Mä oon koonnut tähän aineistoon myöskin joitakin sivustoja ja aineistoja,
jotka käsittelee EU:n lainsäädäntöprosessia. Eli sen lisäksi, että hakee tiettyä asiakirjaa, niin voi joskus olla tarvetta perehtyä siihen itse prosessiin, miten ne EU-säädökset esimerkiksi, mitkä on ne eri vaiheet siinä lainsäädäntöprosessissa. Ja esimerkiksi nämä sivustot on sellaisia, mistä aika helposti saa ja selkeästi tietoa tästä aiheesta. Suosittelen yleensä myös käyttämään kotimaisia lähteitä EU-tiedon hakuun. Ja esimerkiksi Edilexissä ja Suomen lakikomissa on EU-säädöksiä suomen kielellä aihealueittain järjestettynä. Suomen lakikomissa niin nämä säädökset on järjestetty lakikirjan systematiikan mukaisesti. Eli näissä palveluissa ei ole kaikkea EU-lainsäädäntöä, mutta sinne on valittu tämmöistä keskeistä lainsäädäntöä, ja tämä voi olla helpompi tapa löytää sitä EU-lainsäädäntöä, kun sitten mennä esimerkiksi sinne Eurlex-tietopankkiin tekemään hakuja. Samoin Finlex-tietopankissa on EU-aineistoa, ja siellä voi esimerkiksi direktiivinumerolla tehdä hakuja ja päästä käsiksi siihen, että millä säädöksillä on joku tietty direktiivi implementoitu Suomessa. Ja myös muita mahdollisuuksia hakea EU-tietoa Finlexistä. Mutta tämä oli ihan lyhykäisyydessä taustaksi tuosta EU-tiedon hausta. Mutta siirrytään nyt Eurlex-portaaliin. Ja tämä Eurlexhän on tämmöinen hyvin laaja EU-aineiston tietopankki, jossa on useita eri tietokantoja ja hyvin laajat aineistokokoelmat. Tämä on kaikille avoin ja maksuton portaali. Ja tätä voisi verrata tietyllä lailla, jos miettii Finlexiä, että Finlex on se Suomen säädösten oikeustapausten tämmöinen tietopankki, niin Eurlex on sitä EU-aineiston osalta. Eurlexin taustalla on tämmöinen Selex-tietokanta, joka avattiin vuonna 1971, ja se oli silloin maksullinen tietokanta. Ja sitten vuodesta 1998, niin tämä Eurlex on ollut kaikille avoin. Tätä käyttöliittymää on uusittu useita kertoja ja palvelua kehitetään jatkuvasti. Ja sen itsekin huomaa, että kun on pidempi tauko ja ei käy Eurlexissä, niin usein sinne on jotain uutta ilmestynyt sillä välillä. Mutta siirrytään itse tietokantaan ja jatkan koulutusta näyttämällä tätä tietokantaa. Eli tämän näköinen on Eurlexin aloitussivu. Ja tästä aloitussivusta voisi tai palvelusta voisi sanoa, että siinä sitä on kehitetty siihen suuntaan, että tältä itse aloitussivulta on jo paljon erilaisia aineistoja saatavilla ja näkyvissä. Eli aina ei tarvitse mennä hakutoimintojen kautta hakemaan aineistoja. Ja niin kuin näette, niin tässä on 4 tämmöistä laatikkoa täällä aloitussivulla, 4 niin kuin kokonaisuutta. Tässä on tämä EU-oikeus, jossa on perussopimusten lisäksi on tätä johdettua lainsäädäntöä, kansainvälisiä sopimuksia, valmisteluasiakirjoja. Ja sitten on EU:n oikeuskäytäntö, tämä toinen osio, ja sitten on tällainen osio kuin kansallinen oikeus ja oikeuskäytäntö. Eli täällä on sen tyyppistä aineistoa, että miten on esimerkiksi direktiivit implementoitu jäsenvaltioissa ja miten on
kansallisessa oikeuskäytännössä viitattu EU-oikeuteen, tämän tyyppisiä tietokantoja. Ja sitten on tämmöinen tietoa-osio, missä on sitten tämmöistä esimerkiksi ajankohtaisaineistoa ja uutta Eurlexistä. Eurlex on käytettävissä kaikilla EU:n jäsenkielillä. Kielen voi vaihtaa täältä ylhäältä oikeasta laidasta. Ja mä käytän nyt tässä suomea hakukielenä luonnollisesti, mutta tämän kielen voisi vaihtaa myös myöhemmin jollain alasivulla. Ja näytän myöskin sitten ton haun yhteydessä, että miten asiakirjan saa esille useilla kielillä niin kuin samaan aikaan, eli näytölle saa asiakirjan usealla kielellä. Eurlexiin voi luoda itselleen profiilin. Täällä lukee nyt vieras, eli en ole kirjautunut Eurlexiin. Mutta jos kirjautuu ja luo itselleen tänne profiilin, niin on mahdollista esimerkiksi tallentaa hakuja ja luoda itselleen tämmöisiä personoituja RSS-syötteitä. Eli tämmöinen tiedon seurantaan, tai esimerkiksi jos käyttää samoja asiakirjoja usein työssään, niin voisi olla hyödyllistä luoda itselleen profiili ja tallentaa niitä asiakirjoja sinne. Täällä on mahdollista myös tehdä tällaisia, tilata itselleen RSS-syötteitä ilman kirjautumista, mutta ne on silloin niitä ei voi personoida, vaan ne on tämmöisiä vakiosyötteitä. Mutta joo, no sen voisi vielä mainita tämmöistä yleistä, että täällä on tämmöinen ohjekohta, jossa on ohjeita tämän palvelun käytöstä. Ja sitten on myöskin täällä tämmöisiä pieniä tutorials-tyyppisiä ohjevideoita siitä, miten tätä hakua täällä tietokannassa voi tehdä. Mutta ennen kuin mä lähden näyttämään hakua, niin mä puhun vähän enemmän vielä näistä valmiista niin kuin aineistokokoelmista ja katsotaan niitä vähän tarkemmin. Ja jos otan täältä tietoa kohdasta tämän ajankohtaista linkin avaan, niin näette, että täällä on koottu tämmöisiä ajankohtaisia asiakirjakokoelmia. Täällä on esimerkiksi nyt tämmöinen COVID-19 asiakirjakokoelma, johon on koottu keskeisiä asiakirjoja, jotka liittyy tämän pandemian hoitoon. Ja ne on vähän tälleen aihealueittain täällä ja on myöskin sitten tämmöisiä purkitettuja hakuja, eli niin kuin näette tässä, että käynnistä haku niin kuin tähän aiheeseen liittyen. Ja sitten on myöskin tämmöisiä tiivistelmiä tästä aiheesta tehty. Eli esimerkiksi tuossa on nyt tämmöinen etenemissuunnitelma COVID-rajoitusten purkamiseksi. Vähän vastaava tämmöinen valmis asiakirjakokonaisuus on tehty tuosta Brexitistä ja EU:n ja Yhdistyneen kuningaskunnan suhteista. Mä siirryn takaisin nyt tähän aloitussivulle, mutta nämä löytyy tosiaan tuosta ajankohtaista linkin takaa. Ja myöskin tässä oli tämä Brexit-asia nostettu tähän yläbanneriin esille. Täällä EU:n oikeuslaatikon alla niin on tämmöinen otsikko kuin tiivistelmät EU:n lainsäädännöstä. Ja täältä löytyy semmoisia valmiita, voisi sanoa tietopaketteja, koosteita siitä, mistä niin kuin tietyissä EU-lainsäädännössä on kyse. Ja näitä voisin avata tuosta vaikka tuon digitaaliset sisämarkkinat-osion ja valita tuosta vaikka tuon EU:n tekijänoikeus- ja audiovisuaalisen alan säännöt. Niin täällä on erilaisia koosteita. Jos mä vaikka haluaisin tietää EU:n sääntelyä orpoteoksista, niin tämä on tällainen hyvin niin kuin lyhyt tiivistelmä, mistä on asiassa kyse, ja sitten on linkkejä niihin itse
asiakirjoihin, eli tässä kohdassa niin kuin tuohon direktiiviin. Eli nämä on semmoisia hyviä jos haluaa niin kuin hahmottaa tiettyä aihetta itselleen, niin kannattaa käyttää näitä tiivistelmiä. Näissä kannattaa myös kuitenkin muistaa katsoa, että milloin ne on päivitetty, eli milloin tämä tiivistelmä on tehty, jotta näkee sitten, että onko mahdollisesti jotain tapahtunut sitten sen ajankohdan jälkeen. Mä siirryn taas etusivulle, ja niin kuin näette, niin täällä etusivulle pääsee aina helposti ton murupolun kautta. Mä menen vielä tähän EU-oikeuskokoelmaan ja täällä perussopimuksiin. Eli tässä on koottu perussopimukset valmiiksi niin, että mun ei tarvi mennä haun kautta niitä etsimään. Mä avaan tästä nämä voimassa olevat perussopimukset. Ja niin kuin näette, niin ne tulee tuohon listattuna, mutta tässä on aika hyvin voi avata tämän perussopimuksen kokonaisuudessaan, mutta täällä on myöskin tämmöinen mahdollisuus siirtyä suoraan tiettyyn artiklaan. Eli jos mä tuosta sopimuksesta Euroopan unionista avaan vaikka tuon 50 artiklan, joka on tämä Brexit-pykälä, eli miten jäsenvaltio voi erota unionista. Tietenkin tällöin on tarve tietää, mikä se artikla on, jota etsii. Jos sitten taas ei tiedä, niin silloin pitää mennä haun kautta etsimään. Täällä on myöskin tällainen kohta kuin vastaavuustaulukot näissä sekä tässä niin kuin sopimuksessa Euroopan unionista että sitten tässä sopimuksessa Euroopan unionin toiminnasta. Eli tämä vastaavuustaulukko niin on kun näitä sopimuksia on muutettu, niin on myöskin niin kuin joltain osin muutettu sitä niin kuin artiklojen numerointia. Niin silloin voi olla hyödyllinen aineisto tämä nähdä, miten niin kuin, mikä artikla vastaa niin kuin vanhan tai aiemman sopimuksen numerointia siinä uudessa sopimuksessa. Tässä ainakin itse joskus on sitä pähkäillyt tiedonhaun yhteydessä, kun on lukenut jotain kirjaa ja siinä analysoidaan artiklaa ja sitten mä katson, että tämähän ei nyt vastaa tätä niin kuin nykynumerointia ollenkaan, niin silloin tämä on sellainen, mistä löytyy tietoa siitä, että miten ne artiklan numeroinnit on muuttunut. Täällä EU-oikeuskokoelmassa on myöskin, jos mennään tuohon lainsäädäntöön, niin täältä pääsen toki tekemään hakua lainsäädäntöön, mutta täällä on myös tämmöinen lainsäädännön luettelo. Eli tämä on myöskin sellainen hyvä tausta-aineisto silloin, jos haluaa hahmottaa, mitä lainsäädäntöä tiettyyn aihealueeseen, aihealueesta löytyy. Ja täältä, jos mä avaan vaikka tämän yritysoikeuden ja sen alta näen, että yhtiöoikeus, niin siellä on 40 säädöstä, jotka koskee yhtiöoikeutta, niin täällä tavallaan pääsen selaamaan sitä, että millaista lainsäädäntöä, johdettua lainsäädäntöä yhtiöoikeuden alalta on. Ja tätäkin mä voisin sitten vielä jalostaa tätä hakunäkymää esimerkiksi niin kuin ajallisesti tai katsomalla pelkkiä direktiivejä vaikkapa. Tai sitten mä voisin myöskin niin kuin tähän lisätä hakusanan ja katsoa, että mitä on esimerkiksi, kirjoitan tuohon kirjanpito, että onko sellaista, mitkä niin kuin säädökset sisältää tämän kirjanpito-sanan. Eli tällä tapaa niin kuin pystyy selaamaan sitä aihealueittain näitä säädöksiä ja sitten halutessaan vielä niin kuin tehdä niin kuin hakua sen tietyn aihealueen sisällä.
Eli siirryn taas takaisin nyt tänne aloitussivulle. Ja sen voisi vielä mainita tässä, että täällä on nämä konsolidoidut tekstit täällä EU-oikeusosiossa. Eli konsolidoitu säädös tarkoittaa sellaista säädöstä, mihin on sisällytetty myöhemmin tehdyt säädösmuutokset. Eli vähän voisi sanoa ajantasainen teksti. Ja näitä voi hakea joku täältä niin kuin tämän hakuliittymän kautta, tai sitten kun haetaan säädöksiä, löytyy se haluttu säädös, niin sieltä säädösten metatiedoissa on myöskin niin kuin luetteloitu ne konsolidoidut versiot, ja niihin pääsee käsiksi sitä kautta. Tältä aloitussivulta on pääsy EU:n viralliseen lehteen. Ja virallinen lehtihän on se todistusvoimainen säädöslähde EU-oikeuden osalta. Eli samalla lailla kun säädöskokoelma on Suomessa se virallinen säädöslähde, niin tämä virallinen lehti on sitä EU-oikeuden osalta. Ja jos haluaa mennä sinne viralliseen säädöslähteeseen, niin silloin se on virallinen lehti. Ja tuolta heinäkuusta 2013 lähtien niin virallinen lehti on tämä niin kuin sähköinen virallinen lehti on ollut se todistusvoimainen versio. Ennen sitä se oli painettu virallinen lehti. Ja niin, nytkin kun tehdään hakua, niin huomataan, mä näytän siinä, niin siinä onkin sellainen teksti sit usein, kun löytyy se säädös, että virallinen versio tästä säädöksestä on virallisessa lehdessä, joka sieltä heinäkuusta 2013 lähtien on tämä sähköinen versio ja ennen sitä sitten se painettu. Oikeuskäytännön osalta on ihan samalla lailla kuin tuossa lainsäädännön osalta, niin on tämmöinen oikeuskäytännön luettelo, josta sitten voisi käydä selaamassa niitä oikeustapauksia. Niitä on vaan sen verran enemmän, että se on vaikeampi ehkä käydä läpi, että silloin on myös muita tapoja, joilla voi niin kuin hahmottaa sitä relevanttia lainsäädäntöä. Joo. Tämä oli suunnilleen, mitä mä ajattelin tämmöistä yleistä tästä Eurlexistä sanoa. Ja tosiaan sen tässä niin kuin just sitä suosittelen, että käytätte näitä valmiita kokoelmia, näitä valmiita tietopaketteja ja näitä tukena siinä tiedonhaussa ennen kuin menee sitten siihen haun kautta. Tai miksei myöskin sitten sen jälkeenkin, että niistä voi usein päästä nopeammin kiinni siihen aiheeseen. Mutta jos mennään tuohon itse hakuun, niin tämä haku Eurlexissa, niin sitä voi tehdä monella eri tavoin. Eli täällä on heti aloitussivulla tämmöinen pikahaku, jossa voi niinku käyttää oikeastaan mitä tahansa hakusanaa ja sitten lähteä sitä hakua sitten suodattamaan sen jälkeen. Täällä on aloitussivulla myöskin tämmöinen viitehaku, johon pystyy sitten syöttämään niin kuin jonkun tietyn asiakirjan numeron ja pääsee sillä tapaa tietenkin sitten hyvin helposti siihen haluttuun asiakirjaan. Täältä pääsee hakuun myös tämän tarkennetun hakulomakkeen kautta. Ja tämä tarkennetun haun lomake on sillä tapaa älykäs, että se mukautuu sen mukaan, että minkä tyyppistä aineistoa on hakemassa. Eli jos hakee oikeuskäytäntöä, niin siihen tulee siihen hakulomakkeelle niin kuin erilaiset hakukentät ja hakumahdollisuudet kuin silloin, kun haetaan lainsäädäntöä. Ja näihin hakulomakkeisiin pääsee myöskin sitten, niin kuin näytinkin tuossa, kun mä avasin tuon lainsäädännön, niin pääsee täältä lainsäädäntö, kun avaa sen, niin suoraan siihen lainsäädäntöhakuun. Eli tämä on vähän,
myöskin niin kuin makuasia, että millä tapaa sitä hakua haluaa tehdä. Mutta mä teen muutaman hakuesimerkin tässä nyt Eurlexistä. Ensin muutaman säädöshaun ja sitten muutaman haun oikeuskäytännöstä. Eli tähän mä kirjoitan nyt ihan haluaisin hakea GDPR:ää, eli tätä EU:n tietosuoja-asetusta. Niin tässä tällä GDPR-haulla niin tulee 45 hakuosumaa. Ja se on kylläkin tuossa heti ensimmäisenä toisena haluttu asetus, mutta mä voisin tästä myöskin rajata tätä hakua jollain tapaa halutessani. Ja sillä tapaa niin päästä sitten siihen haluttuun osumaan. Ja tämän asetuksen osalta niin heti tässä aloitussivulla niin näkyy tuommoinen pieni vihreä liikennevalo. Ja sen jälkeen lukee, että voimassa. Eli tässä on sillä tapaa, että jos olisi niin kuin kumottuja säädöksiä, niin siinä olisi punainen liikennevalo ja sitten niin kuin teksti, onkohan se nyt, että ei enää voimassa tai vastaava. Eli tässä näkee heti aloitussivulta, että onko tietty säädös voimassa vai ei. Ja tietenkin sitten haussa, jos tekee sen hakulomakkeen kautta, niin siellä on mahdollisuus myöskin niin kuin rajata hausta pois ei-voimassa olevat säädökset. Eli se on tietenkin yksi vaihtoehto. Mutta tästä aika kätevästi näkee suoraan sit sen, että onko tietty säädös voimassa vai ei. Mä avaan tästä tämän säädöksen. Ja tästä mä voin halutessani avata sen millä kielellä tahansa PDF-muotoisena. Silloin se aukeaa tähän se versio, joka on sieltä virallisesta lehdestä, eli tämän näköinen versio säädöksestä. Mä mainitsin tuossa aikaisemmin, että on myöskin mahdollista saada esille monikielisenä tämä säädös, eli kahdella tai jopa kolmella kielellä. Eli nyt täällä on tietenkin suomi oletuksena, kun mä oon käyttänyt suomea hakukielenä, mutta mä voisin tähän lisätä myöskin vaikkapa ruotsin ja englannin ja tarkastella sitten tätä säädöstä kolmella kielellä rinnakkain. Tästä on hyötyä erityisesti sellaisessa tapauksessa, jos on joku termi joka on hieman epäselvä, että mitä sillä tarkoitetaan, niin silloin voi olla hyötyä tarkastella sitä toisella jäsenvaltion kielellä. Klikkaan tuosta, että mä siirryn takaisin siihen yksikieliseen näyttöön. Ja se mikä on tärkeää, niin täällä on tämmöinen kuin tietoa asiakirjasta. Tämmöinen vastaava linkki on näissä säädöksissä aina. Ja täällä voisi sanoa, että tämä on sen säädöksen metatiedot. Eli täällä on tietoa siitä, että milloin on annettu ja milloin on tullut voimaan. Ja on niin kuin sen asiasanat, tämän säädöksen asiasanat. Ja sitten täällä on myöskin sitten jos tässä olisi niin kuin tehty myöhempiä niin kuin tämmöisiä konsolidoituja versioita, niin ne löytyisi nimenomaan täältä tietoa asiakirjasta kohdasta. Ja sitten tuolla on se konsolidoitu versio. Samoin sitten on niin kuin linkitetty niihin tuomioistuimen päätöksiin, joihin tämä säädös vaikuttaa. Eli täällä on se sitten listattu niitä myöskin. Täältä
Vasemmalta pääsee myös tuon menettelylinkin kautta tämän säädöksen valmisteluprosessiin kiinni. Eli täällä on kronologisesti kerrottu niin kuin ne vaiheet, miten tämän asetuksen valmistelu on edennyt. Ja sitten näistä pääsee ihan näihin yksittäisiin asiakirjoihin tämän prosessin kautta kiinni. Eli jos mä haluaisin lukea esimerkiksi Euroopan tietosuojavaltuutetun lausunnon, niin mä pääsen tästä suoraan sen linkin kautta sitä katsomaan. Ja sitten täällä on lisäksi vielä tämä tiivistelmä asiakirjasta. Eli tässä on nyt tämmöinen tietopaketti, mitä mä siinä alussa näytin, että mitä on. Eli tämä on niin kuin henkilötietojen suojaamisesta niin kuin tällainen lyhyt tietopaketti, ja sitten on linkkejä. Tässä näette, että tämä on esimerkiksi tämä tietopaketti on päivitetty toukokuussa 2020. Mä siirryn taas tuohon etusivulle, ja sitten mä teen nyt yhden haun tämän viitehaun kautta, eli mulla on tiedossa direktiivin numero. Silloin kun mulla on tämä tiedossa tämä numero, niin silloin mä pääsen aina heti suoraan siihen oikeaan asiakirjaan. Eli tämä on direktiivi, joka koskee potilaan oikeuksia rajat ylittävässä terveydenhuollossa. Ja tähän tosiaan tuli 3 osumaa. Mä sanoin, että mä löydän heti sen oikean. Niin nämä 2 muuta osumaa on oikaisuja. Elikkä usein on jossain tietyssä kieliversiossa saattanut tulla jonkunlainen pieni virhe, joka sitten on myöhemmin korjattu ja se julkaistaan tämmöisenä oikaisuna. Ja nämä 2 oikaisua ei esimerkiksi koske tätä suomenkielistä versiota. Mutta mä avaan tästä nyt tämän direktiivin ja näytän täältä vielä yhden tämmöisen linkin. Eli me katsottiin tuossa toisen tuon GDPR:n osalta, katsottiin tätä tietoa asiakirjasta, menettelyä ja tiivistelmää. Mutta tämän direktiivin osalta on vielä tämmöinen kohta kuin kansallinen täytäntöönpano. Eli täältä päästään katsomaan tämän direktiivin implementointitietoja, eli millä tapaa se on eri jäsenvaltioissa saatettu voimaan, millaisilla säädöksillä. Ja täällä on tosiaan, täällä ei ole mitään säädöskäännöksiä tai sellaista, vaan täällä on viitteitä siihen kansalliseen säädöstietopankkiin. Ja täältä voisi katsoa vaikka Suomen osalta, niin mitä ne on ne säädökset, millä tämä direktiivi on saatettu voimaan. Tässä kannattaa kuitenkin pitää mielessä se, että näitä implementointitietoja, niin näissä voi olla niin kuin viivettä, että miten niitä viedään tänne. Ja silloin kun implementointi on vielä jossain maissa kesken, niin niitä tietoja tietenkään ei ole täällä. Mutta myöskin siis sen jälkeen, kun se implementointi on valmis, niin siinä voi olla viivettä siitä, että ne tiedot tänne lisätään. Mä ajattelin nyt siirtyä tekemään muutaman haun tuohon oikeuskäytäntöön ja tehtäisiin se nyt tuon tarkennetun haun kautta. Elikkä joko tästä, tai sitten mä olisin voinut mennä sieltä oikeuskäytäntölinkin kautta ja sitten mennä hakuun. Niin kuin näette, niin nyt tämä haku kohdistuisi niin kuin kaikkeen aineistoon, kun tässä ei ole valittu mitään asiakirjatyyppiä. Mutta mä valitsen täältä nyt oikeuskäytännön ja tämä lomake muotoutuu nyt sen mukaiseksi. Eli täällä niin kuin on esimerkiksi hakuehtoina niin kuin tuomiomääräys, julkaisuasiamiehen ratkaisuehdotus ja niin poispäin.
Tähän mä voisin hakutuloksiin tai hakuehdoiksi lisätä sanoja. Eli mä oon nyt etsimässä, mä oon nähnyt jostain, muistan lukeneeni tapauksesta, jossa unioni otti kantaa siihen, että koskeeko tämä pakollinen liikennevakuutus myös sellaisia tilanteita, joissa auto on pysäköitynä. Eli mikä on se ajoneuvon käyttö, että miten se määritellään. Ja mä teen nyt niin, että mä kirjoitan tähän vaan liikennevakuutu. Mä katkaisen sanan. Niin kuin näette, niin tässä ehdotetaan kyllä erilaisia hakusanoja, mutta mä kirjoitan tuohon nyt vaan tällä tapaa liikennevakuutu ja haen niin kuin oikeuskäytännöstä. Ja niin kuin näette, niin tähän tulee tosi paljon hakuosumia, 134 kappaletta. Eli nyt mä voin jatkaa tätä hakua eri tavoin. Mä voin mennä tuosta takaisin, muokkaa hakua ja pääsen takaisin sinne hakusivulle. Tai sitten mä voisin tehdä sen haun rajauksen tässä, niin kuin tarkenna hakua kohdassa. Mä teen nyt niin, että mä tällä kertaa mä palaan tänne ja lisään tähän nyt hakusanan. Mä laitan vaikka tähän, että ajoneuvon käyttö. Ja klikkaan hae. Ja tää oho, nyt tulikin tämmöinen demoefekti, nyt näitä tuli eikö kyllä se väheni, mutta niitä on edelleen niin kuin noin 100 näitä hakuosumia. Niin tässä mä voisin vielä palata rajaamaan pelkästään tuomioihin. Näin. Vähenee 42 osumaan ja sitten mä voisin kirjoittaa tonne vielä. Mä muistan, että siinä uutisessa puhuttiin siitä, että se auto oli tuhoutunut tulipalossa pysäköitynä. Aha, nyt joo, kirjoitusvirhe. Ja tässä oli se tapaus, mitä mä olin etsimässä. Eli se oikeastaan, mitä mä halusin tällä demonstroida, vaikka tässä tuli pieniä tämmöisiä kirjoitusvirheitä, eli se, että kannattaa usein vaikka lähteä niin kuin siitä yleisemmästä hausta ja sitten lisätä niitä hakuehtoja joko tämän tarkenna haku toiminnon osalta tai sit palaamalla sinne hakulomakkeelle. Ja yhtä lailla niin kuin nämä tuomioistuimen ratkaisut on saatavilla niin kuin eri kielillä ja ne saa rinnakkain esille sen tekstin. Ja samoin täällä on tämä tietoa asiakirjasta kohta. Samalla lailla on näitä erilaisia tietoja siitä ratkaisusta. Ja se, mikä täällä niin kuin voi olla myöskin mukana, niin on kommentaareja. Eli listattu sellaisia artikkeleita tai teoksia, joissa tätä kyseistä oikeustapausta on kommentoitu. Niitä on myöskin sitten siellä Kurjen sivustolla, näytän niitä sieltä teiltä, kun päästään niin pitkälle. Mä voisin vielä näyttää yhden haun tuohon oikeuskäytäntöön liittyen. Eli mä menen nyt täältä oikeuskäytäntö-linkin kautta hakulomakkeelle, jolloin on nyt täällä oikeuskäytäntö hakulomakkeella. Ja
Tämä olisi sellainen haku, että kun ei ole hakemassa tiettyä ratkaisua, ei ole tiedossa, että olisi sellainen ratkaisu annettu, vaan haluaisi enemmänkin katsoa tiettyyn aihealueeseen liittyvää oikeuskäytäntöä, niin silloin mä voin täällä hakulomakkeella hyödyntää tätä Eurovoc-sanastoa ja valita täältä tietyn aihealueen. Mä otan nyt tuolta ton tuotantoteknologia talous ja sit sieltä ton immateriaalioikeuden. Klikkaan tuosta valitse. Ja sitten mä haluan rajata tämän haun tiettyyn aikaväliin. Täältä aikaväliin. Ja täällä ei pysty kirjoittamaan sitä päivämäärää tänne, vaan se pitää käydä valitsemassa täältä kalenterista. Elikkä jos mä haen täältä vaikkapa oikeustapaukset vuodesta, jos sanotaan vaikka vuodesta 15 lähtien tammikuusta 2015 ja sitten tähän päivään asti. Ja katson, että mitä ratkaisuja immateriaalioikeudesta on tuolla aikavälillä annettu. Mä klikkaan hae ja näen, että tästä tuli todella paljon osumia. Elikkä tässä mä voisin mennä takaisin taas tuonne muokkaa hakua lomakkeella ja rajata vaikka niinku ajallisesti lyhyemmälle ajalle. Tai sitten mä voisin hyödyntää tätä tarkenna hakutoimintoa. Ja tässä mä voin esimerkiksi katsoa nyt, että mitä 2020 vuonna, millaisia ratkaisuja on annettu. Ja jos mua kiinnostaa erityisesti tekijänoikeus, niin mä kirjoitan tänne tekijän oikeu, vaikka katkaisen vaikka noin. Ja sitten voisin vaikka rajata vielä, että se pitää sisältyä tuohon otsikkoon. Eli tällä tapaa sitä hakutulosta kaventaa. Ja nyt onkin sitten vaan 7 ratkaisua tässä. Eli tämä on yksi tapa tässä haussa päästä tiettyyn aihealueeseen ja tehdä sitä hakua sitten sen aihealueen sisällä. Mä palaan taas kerran tuohon Eurlexin etusivulle ja näytän vielä yhden haun täältä. Eli mä menen tähän kansalliseen oikeuskäytäntöön täällä. Eli tämä kansallinen täytäntöönpano, täältä pystyy niitä implementointitietoja hakemaan, mutta täältä pystyy hakemaan sitten oikeustapausviitteitä siitä, että miten eri maissa on niin kuin EU-oikeuteen viitattu siinä ratkaisukäytännössä. Tämä ei ole missään nimessä mikään niin kuin kattava tietokanta, jossa olisi varmasti mukana kaikki. Mutta täällä on jonkin verran tätä aineistoa. Ja sitten tässä täytyy muistaa, että nämä viitteet on niillä kansallisilla kielillä. Mutta sen viitteen perusteella voi sitten kansallisista tietokannoista hakea se itse ratkaisu. Tässä mä voisin tehdä sellaisen haun, että mä valitsen täältä Suomen lisäksi vaikkapa Ruotsin, Tanskan ja Viron, näitä meidän naapurimaita. Mä valitsen ne ja sitten mä valitsen tietyn aihealueen täältä. Mä otan vaikka ton unionin kansalaisuuden. Noin. Ja sitten mä haen. Niin tähän tulee 15 ratkaisua, jossa on kansallisissa tuomioistuimissa tähän unionin kansalaisuuteen viitattu. Ja tuossa mä näen, että montako kunkin näiden valittujen maiden osalta on. Ja siitä sitten pystyn näkemään sen tapauksen viitetiedot, mutta en pääse itse tapaukseen.
Ja toinen tämmöinen haku voisi olla esimerkiksi se, että katsoo, että miten on tiettyyn niin kuin direktiivin tai asetukseen, että millaisia ratkaisuja eri maissa löytyy, jotka viittaa siihen kyseiseen säädökseen. No, tämä oli oikeastaan, mitä mä Eurlexista ajattelin käydä läpi. Ja tosiaan niin semmoisena pikakertauksena, niin muistakaa käyttää näitä erilaisia valmiita aineistokokoelmia, asiakirjakokoelmia. Toi uutta Eurlexista ja ajankohtaiset, siellä on usein semmoisia hyviä vinkkejä. Hakuun pääsee pikahaun kautta, tarkennetun haun kautta, viitehaun kautta ja sitten näiden eri kohtien kautta, eli lainsäädännön ja oikeuskäytännön perussopimusten kautta. Sieltä pääsee myöskin semmoiselle kohdennetulle hakulomakkeelle. Mutta tästä voitaisiin sitten sujuvasti siirtyä tuohon Euroopan unionin tuomioistuimen sivulle. Kerron vähän siitä. Eli täällä on myöskin mahdollisuus hakea nimenomaan sitä oikeuskäytäntöä. Ja täällä suoraan aloitussivulla on pikahaku ja myöskin mahdollisuus siirtyä tämmöiseen tarkennettuun hakuun. Ja mä voisin tehdä tämmöisen pikahaun tapauksesta, jossa mulla on tiedossa tapausnumero. Tämä on tapaus, jossa tuomioistuin on ottanut kantaa pakolaisaseman tai toissijaisen suojeluaseman edellytyksistä. Eli semmoisessa tapauksessa, jossa on pelko joutua vainotuksi seksuaalisen suuntautumisen vuoksi, niin täältä mä pääsen nyt täältä kurjasta avaamaan tämän ratkaisun haluamallani kielellä. Täällä on myöskin linkki niin kuin Eurlexiin, samaiseen tapaukseen, mutta mä avaan sen nyt täältä kurjan tekstistä suomen kielellä. Se on tämän näköinen teksti. Tästä on joskus joku sanonut, että niin kuin on ehkä miellyttävämpi tämä teksti lukea, jos on tarve lukea kokonaisuudessaan, kun tämän tulostaa täältä tulosta kohdasta. Täällä on tämmöinen pieni ikoni ja täältä pääsee niihin yksityiskohtaisiin tietoihin, eli niihin sen säädöksen viitetietoihin. Vähän niin kuin se sama vastaava kuin Eurlexissa puhuttiin, että tietoa asiakirjasta. Ja täältä niin näytän nyt sen, mistä puhuin, että on näitä oikeustapauskommentaareja. Eli täällä on 15 tämmöistä aineistoa listattu, jossa on jollain tapaa käsitelty tätä ratkaisua. Ja näihin tosiaan, niin nämä on vain viitteitä, näissä ei ole koskaan mitään linkkejä niihin itse artikkeleihin. Ja tässä niin kuin näette, niin suuri osa on tuossa muutama viite on englannin kielellä, mutta muuten on ranskaksi, italiaksi, unkariksi ja niin poispäin. Mutta olen nähnyt näissä myös näitä suomenkielisiä artikkeliviitteitä joidenkin tapausten osalta. Mä siirryn takaisin tähän tuomioistuimen aloitussivulle ja menen tuohon tarkennettuun hakuun. Eli täällä tarkennetun haun lomakkeella täällä on hieman erilainen tämä hakulomake ja erilaiset niin kuin hakumahdollisuudet kuin sitten taas tuolla Eurlexin puolella. Ja tässä voisin tehdä vaikka haun sillä tapaa, että valitaan täältä tietty aihe. Kokeillaan nyt sitä aihehakua täällä ja mä valitsen tuosta vaikka tuon kuluttajan suojan. Ja tähän sitten otetaan se aika määrä. Eli mä otan täällä nyt tämän 1.1.2020-13.4.2021 ja haen. Ja tähän mä saan nyt tämmöisen 72
tapauksen, hakutuloksen. Mä voisin palata sinne hakulomakkeelle ja tehdä niin kuin lisää rajauksia halutessani jollain tapaa vaikkapa rajaamalla aikaa lisää tai muulla tavoin. Mutta tässä näette tämän idean, että millaisia hakuehtoja täällä on. Ja täällä on aika hyvät tämmöiset tuossa kysymysmerkkien kohdalla, niin siitä niin kuin aukeaa niin kuin se ohje, että miten sitä tiettyä hakuohjetta tai hakuehtoa, että mitä siihen voi kirjata. Tuohon hakuohjeeseen pääsee kunkin kohdan osalta kätevästi. Mut siirrytään tänne aloitussivulle takaisin. Niin täällä on muutamia sellaisia aineistoja vielä, joita mä haluaisin näyttää teille. Ja yksi niistä on noin lehdistötiedotteet. Ja ne löytyy tuosta ylhäältä vasemmalta tai sitten täältä tiedotusvälineet pudotusvalikon alta, tuolta lehdistötiedotteet. Ja mä klikkaan lehdistötiedotetta, ja näitä lehdistötiedotteita tehdään ratkaisuista, ei kaikista ratkaisuista, vaan valikoiduista ratkaisuista. Ja niitä julkaistaan joskus kaikilla jäsenvaltioiden kielillä, mutta monesta lehdistötiedotteesta niin vaan tietyillä kielillä. Ja tämä on vähän niin kuin myöskin niin kuin siellä toimituksessa niin kuin eri maiden jäsenet niin miettii, että mitkä on sellaisia kiinnostavia ratkaisuja kunkin jäsenmaan osalta. Mutta voisin avata tuollaisen, mikä on olemassa suomen kielellä, niin nämä on sillä tapaa hyviä, että nämä on tämmöisiä parin sivun mittaisia nämä lehdistötiedotteet, eli siinä on tiivistetysti tietoa siitä, että mistä siinä tapauksessa on kyse. Eli kun tapaus saattaa olla jopa monta kymmentä sivua pitkä, niin tämä on semmoinen lyhyt tiivistelmä. Niin siinä on mahdollista sitten seurata niin kuin sitä oikeuskäytäntöä näiden tiedotteidenkin kautta. Toinen aineisto, mitä haluaisin näyttää, niin on tämmöinen uusi aineisto, tämmöinen kuin oikeuskäytännön kuukausikatsaus. Näitä on toistaiseksi vielä vaan pari kappaletta, eli tammi- ja helmikuulta tältä vuodelta. Ja tämä on tämmöinen kokoelma tuomioistuimen ja yleisen tuomioistuimen ratkaisutiivistelmiä, joissa on niin kuin, joita on pidetty jotenkin keskeisenä, ja näitä on sitten jaoteltu. Eli mä voisin avata tuosta vaikka ton helmikuun kuukausikatsauksen englanniksi. Niin tässä näette niin kuin, että täällä on tämmöisiä tiivistelmiä niin kuin tämmöisistä keskeisistä ratkaisuista, joita on annettu. Näiden kuukausikatsausten lisäksi niin täällä on tämmöinen kuin aiheenmukaiset muistiot. Ja täällä on tietyistä aiheista koottu tämmöisiä muistioita, jossa on koottu yhteen ikään kuin, näitä tuomioistuimen ratkaisuja siitä aiheesta. Ja näistä on myös mahdollisuus saada sellainen yleiskuva, että mikä on EU-tuomioistuimen kanta tiettyyn aiheeseen. Eli voisin avata tuosta vaikka tuon henkilötietojen suojaa koskevan muistion, niin näette vähän, että minkä tyylinen tämä on. Eli täällä on niinku tämmöinen niinku yhteenveto, ja sitten täällä on viitattu tapauksia ja sitten linkitetty niihin sitten tässä muistiossa. Ja sitten täällä EU-tuomioistuin verkosto pudotusvalikon alla, niin täällä on vielä toinen tämmöinen muistiot ja tutkimukset. Ja täällä on sitten lisää tämmöisiä erilaisia muistioita, tutkimuksia, jotka on luonteeltaan tämmöisiä analyysejä, pedagogisia tarkoituksia varten tehtyjä. Ja nämä on sitten semmoisia, jotka on
on esimerkiksi tämän Euroopan unionin tuomioistuimen tutkimusosasto tilannut. Ja nämä on englanniksi ja ranskaksi yleensä, mutta täällä on tämmöiset asiasanat suomeksi myöskin, että näistä pystyy, niinku, vaikka tämä otsikko on ranskaksi, niin pystyy niinku selaamaan, että minkä tyyppisiä aiheita täällä on. Tuossa on esimerkiksi on tuollainen muistio, jossa käsitellään niin kuin sananvapautta, kansanedustajien sananvapautta. Eli tämmöisiä niin kuin lisäaineistoja täällä kurjan sivuilla on, joista voi olla hyötyä siinä omassa tiedonhaussa. Mä menen vielä tuohon, nyt meni vähän liian pitkälle, menen tuohon aloitussivulle vielä. Ja sitten tietenkin täällä on tämä istuntokalenteri, josta mä voin käydä katsomassa, että mitä ratkaisuja on tai mitä tapauksia on tulossa käsittelyyn. Mutta tämä niin kun lyhykäisyydessä tästä unionin tuomioistuimen sivustosta. Ja mä oon tuohon aineiston loppuun niin koonnut tämmöisen osion, tämmöisen sivuston uuden tiedon seurannasta. Eli tämä on oikeastaan semmoinen, mikä on meidän asiakkailta tullut tämmöinen palaute, että näitä on niin vaikea seurata, että mitä uutta lainsäädäntöä tulee ja mitä uutta mitä uusia oikeustapauksia tulee ja niin kuin siihen haluttu vinkkiä, että millä tapaa niin kuin tätä voisi seurata. Niin tähän mä oon ihan muutamia tämmöisiä keinoja listannut. Eli tuossa kurjapalvelussa, missä äsken oltiin, niin siellä on mahdollista RSS-syöttein seurata sekä näitä lehdistötiedotteita että sitten näitä tuomioistuimen ratkaisuja. Näitä ei pysty sillä tapaa personoimaan, että se on sitten se RSS-syöte, niin siihen tulee niin kuin kaikki nämä, mutta tämä on niin kuin yksi tapa seurata sitä oikeuskäytäntöä tai esimerkiksi tilata itselleen ne lehdistötiedotteet ja seurata niitä RSS-syötteenä. Eurlexissa on myöskin uutuusseurantaa. Siellä on ennalta määritetyt RSS-syötteet, jossa pystyy saamaan niin kuin näitä aineistoja seuraamaan, mutta siinä niin kuin ilman kirjautumista ei pysty räätälöimään niitä syötteitä. Elikkä ja toki siellä Eurlexissä niin aina kun menee niihin aineistokokoelmiin, niin siinä on tämmöinen niin kuin viimeksi julkaistua niin kuin linkki, mistä pystyy tietenkin katsomaan, että mitkä on ne uusimmat asiakirjat. Mutta sitten taas, jos tekee sen oman profiilin sinne Eurlexiin, niin silloin on mahdollista tehdä myöskin tämmöistä niin kuin personoitumpaa RSS-syötteitä, eli seuraamaan jotain tarkemmin niin kuin itselleen tärkeää ja kiinnostavaa aihetta. Sitten Edilexillä on lakikanavapalvelu. Se on tosi hyvä tämmöinen juridinen uutispalvelu, jossa on sekä Edilex että Almatalent on maksullisia palveluja, eli silloin pitää olla lisenssi näihin palveluihin, mutta siinä on tämä lakikanava ja sitten Almatalentin juridiikan ja talouden uutiskirja, semmoisia hyviä tapoja myös seurata sitä kehitystä. Euroopan komission tommonen miten mä sanoisin, tämmönen mediaseuranta press release database, niin siinä voi myöskin seurata, valikoida itselleen tämmöisiä RSS-syötteitä tai tilata itselleen sähköpostiin. Mä tilasin itselleni sähköpostiin tämmöisen, kokeilin tätä uutispalvelua, niin siihen tulee sitten sen mukaan, mitä sieltä on niitä aiheita valinnut. Sitten tietenkin eri virastot, etujärjestöt,
heidän uutispalvelut. Ja siinä vaiheessa, kun sitten joku EU-lainsäädäntö esimerkiksi on jo niin pitkällä, että sitä ollaan implementoimassa Suomeen, niin sitten tietenkin niin kuin ministeriöiden sivut on semmoinen, mistä voi saada tietoa. Ja sosiaalinen media tietenkin. Että tämä oli niin kuin ihan muutamia vinkkejä. Muitakin tapoja on. Mutta nyt mulla aika tulee päätökseen. Ja kiitän osallistujia. Ja kertauksena tosiaan, jos tämän koulutusaineiston haluatte, niin lähettäkää minulle sähköpostia tuohon osoitteeseen. Siinä matskussa on tosiaan on kuvankaappauksia, vähän kertausta siitä, mitä mä tässä näytin tämän koulutuksen aikana. Ja tähän koulutukseen niin voi palata myöskin, tästä tehdään tallenne, joka on saatavilla tällä meidän kirjaston YouTube-kanavalla tämän koulutuksen jälkeen. Ja palautetta otetaan mielellään vastaan, eli sekä niin kuin tästä koulutuksesta, mutta myöskin siitä, että jos teillä on jotain ideoita koulutusaiheista, joita haluaisitte, että mistä haluatte, että järjestetään koulutusta, niin tämmöisiä ideoita saa mielellään meille lähettää. Joko niin kuin suoraan esim. Minulle tai sitten tuon palautekirjastolle lomakkeen kautta. Kiitos paljon ja hyvää päivän jatkoa.